Auri on siellä. Oppeli on siellä. Elikkä auto on tuolla. Ja se on tuolla. Ei auto. Eemi on siellä. Pellomassa siinä. Pelihommissa. Ja nyt alkaa sitten niin tuo... Ei me lähdetä isi mukaan grillaamaan. Grillikauden avaus. Perinteinen grillikauden avaus. Kyllähän grillikausi pitää avata. Ja... on päässyt tuossa kun kalastanut niin kovasti, niin painokki on päässyt 5 kiloa tippumaan, niin nyt on pakko ruveta syömään. Syömään, niin ei ihan kuitenkaan ruppe mahaa häviä. Vene on siellä, mutta nyt ei ole kalastusjuttuja. Minun aina viikonloppuna, kun jotkut pyyttää kallaa, niin minun on pakko sanoa aina, että en minä kalasta vapaa-aikana. Ei tule vapaa-aikana kalastettua, kun töissä joutuu kalastamaan, niin ei sitä ennen jaksa vapaa-aikana. Siellä surissa on. Tulet ottanui. Tässä voitais katsoa sitten, mitä siellä on. Litli grillimaisteri. Porsan ulkofilepihviä. Sitten on makkarata. Red pepper. Tulille. Lisää makkarata. Sitten on tuommosia Franske Bratwurst. Frankrisre Raksurst. Vittu minkä nimisiä makkaroita. Mitä lie vittu. Sitten on tulisia kanamestari. Stingereitä. Tässä muuta löytyy sitä vielä jotain. Sitten on Eemillekin tuommosia nää pikkunakki. Eemi tykkää syö niitä pikkunakki. Semmosilla. Evällä aloitetaan rillikausi. Tuluva on muuten... Nyt on alkanut tässä lähtemään vesi laskemaan, että... Sehän oli tiellä, että mä saan tämän rillipaikkakin tuluva alla sillä. Tuotakin pönttö, niin... Tuonne asti on puoleen väliin vettä. Nyt se on alkanut laskemaan. Mutta on tämä kesä. Kaunista aikaa. Katsokaa näitä. Katsokaa ihmiset tätä maisemia. Tuolla mikä näkyy veessä tuo tökki. Tuollainen kanto, niin tuossahan se mennään sitten mua. Rajaa, veen rajaa, että tuolla pikkusen kun se laskoo vielä, että tuohon on kuivua aluetta niin kuin koko on. Kuulus on. Mutta ruvetta harilla kohtaan, sitä pitäisi syö nurmikon leikkuussa. Ei noita sen kummoisemmin ole mitään haravunut, kun vetelee ruohonleikkurilta sitten, niin ruohonleikkurilla vaan yli. No pikkusen on tietenkin joutunut tuossa pihaa tätä tekemään, mitä nyt lapset on kantanut ja koirat levitellyt pitkin pihaamalta kaikkea paskoa, niin niitä vähän isompia on pois, mutta semmoisen pikkusilipun haravaminen on ihan turhoa kyllä, että se kun vetää se ruohonleikkurilla muutaman kerran yli ja siitä se alkaa sitten ihan parhaiten sitten niin nurmikko kasvamaan. Ja onhan tuo jo kasvanut. Tuoltakin on tuo yläpuoli niin ihan täysi. Kohta pitäisi se nurmikon leikkuussa. Ei mikä se sillä kiukutteloo. Hatun niin viskasit piästä, kun on niin pahalla piällä. Niin pahalla piällä, että hattukin lähti. Vähäks aikaa istu. Mäpä en istu, mä siihen omaan. Katsotaan, tarviiko turvavöitä vai voiko olla ilma. Istupa Emi sinne omassa. Omassa vaanussa vähän äkkiä kahteli siitä. Niin.
Mikä siellä näkyy? Niin on. Siellä on Eljami. Eljami makkoo siellä ja ruvetaan tässä Emikulle ruoan laittoon vähän tuossa rillattaa ja lähdetään sitten syömään. Ensin vähän rillihommia tässä, niin kylläpä se ruppe, kun maha on täynnä sitten, niin elämä tuossa hymyilee. Tuosta vähän välineitä ja näin likkäsi. Mutta eipä tässä. Lopetellaan näihin kuviin tunnin pitkä. Katsotaan sitten vielä voijan pätkä tuohon loppuun laittaa, kun eväät alkaa olla valaamatta. Näin.